jotta päällä. Pitkästä aikaa vähän enemmän puukkoaihetta. Kohdallaan nyt ollaan olla siitä kanteesta, että mulla alkaa olla pikkainen ruuhka. Eli kunnostettavia puukkoja jonnin verran. Kunto esimerkiksi tämmönen piipparilla löydetty puukko, mitä pitää sentrata anteeksi, että se on tämäkin venynyt. Sitten järjestystä en muista, mutta tässä on vapaa-ottelija Veeti Maksimaisen Porin prikaatissa järjestetyssä varusmiesten vapaa-ottelukisoista voitettu puukko. Tää on niinku tämmöstä kilaajaa ja kolaajaa. Pitää entrata Martini Finland varmaan viimeisiä, mitä sieltä löytyy. Sitten tuli tuosta kaverilta tämmönen vähän tunnearvo puolen puukko, mikä polttopuuta tehdessä on selkeästi halennut. Nyt tehdään siihen uutta kahvaa. Lisäksi fileerausveitsiä on sieltä tosi paljon ja sitten on vähän isompaa puukkotilausta myös. Joo, elikkä Oulun puukkotarvike. Taas askartelumateriaalia tulemaan. Saaks meitä miten ryhtyy auto aika helposti. Näin. Ihan kaikkea. Tai se on yksi juttu, mitä ei saa näkyä videolla. Teriä. Lappia testiin. Siinä on tuohkahva. Uusi toi. Avaimenperä luonnollisesti. Päätyä voin näyttää. Tuo on tilaustyöhön menossa. Ei esitellä. Ja tikkarit vielä kyytissä. Tuo palikka piinaisesti. Noin. Sitten tutustutaan vähän teriin, mitä sieltä tuli. Eli mulla on tossa yksi terä. Tää on nipputeriä jo odottamassa, mutta sanotaan tilaustyöhön liian kehnokuntoisia säröjä. Miettinyt, että lähtisikö tästä tekemään semmoista yleispuukkoa vai tähän sarjaa tai tilaukseen vai hakisiko tuosta paikalliselta sepäältä terän ja sitä kautta lähtisi lähestymään tähän hommaan. Mutta pitää nyt vähän pohtia. Vähän katsotaan jälkeen, että aika raffia sitten taas niin säröjä täällä metallissa. Kyllä ihan silmämääräisesti, ettei tarvii edes ei ole mielekästä alkaa tekemään niistä niin sanotusti myyntipuukkoa, koska työtunnit nousee niin mahdottomiksi. Kahotaan. Mun mielestä piti tulla vielä muutakin, mutta katsotaan kohta. Elikkä tilasin nyt valmiita kalahaarukoita pari kappaletta. Tai piikkejä, miksi niitä sanotaan. Sitten sieniveitsiä. Tai sieniveitsiaiheita. Näillä on ihan oma suunniteltu käyttötarkoitus tälle sieniveitselle.
niitäkin pari kappaletta. Ja sitten rosteripalkoterä. Taas erittäin raffi työstöjälki. En tiedä näkyykö se siihen kameraan. Olisi oikein heiluttaa. Mutta yksi äkkiseltä ei näy säröjä. Kulmat on pyöreät. Mutta sitten että teräselkä näyttää kohtalaisen hyvältä. Myös kohtuu hyvä paksuus, että varmaan ihan nasakkaa materiaalia. Tää vaan pitäisi niinku miettiä että millä nää saadaan tehokkaasti ajettua tää työstöjälki pois. Tää on niin raffi tää jälki, että en mie tällaista. Toki protoa voin laittaa, mutta en eteenpäin missään nimessä. Kyntee yllättävän terävä. Ja mikroviiste on muuten ihan jees, paitsi täältä palon luonta, mutta halusin kuitenkin niin palkoteriin sotkeentua jälleen kerran ihan sillä, että minun mielestä on parempi terottaa tuo pien palko. Ei tarvii yrittää päästä tuonne alahelaa vasta. Mielipidekysymys. Mutta